Good morning! Arvatkaa mitä? Mulla on special guest täällä in Berlin. Varmaan jos näitte mun short videon, niin tiesitte, että the one and only Jari tuli käymään. Tänään pitäisi sataa, niin on vähän tylsä, mutta onneksi Jari tuli jo viime viikolla, niin me ehdittiin just lauantaina pitää vähän viinipiknikkiä. Se oli aika kivaa, kun sää oli kohillaan ja sitten just sunnuntaina käytiin vähän Flowmarktilla ja tälleen, niin mä näytän vähän klippejä siitä, niin näette mitä me ollaan tehty tässä aiemmin. Tässä me nyt odotetaan bussia. Tää oli kyllä tosi hämmentävää, mä katsoin, että pitäisi mennä niinku minuutin päästä, mut sit nyt tässä lukee, että 20 minuuttia. En nyt tiedä, että odotetaan nyt vähän aikaa ja katsotaan tuleeko se vai ei. Luovutettiin. Ei se ollut tulossa. En mä tiedä, mä katson sen nyt jotenkin tosi väärin, mut näit sattuu. Ollaan siis menossa kirpparille nytte. Mä oon ehkä kertonut teille, että aina sunnuntaisin niin kaikki kaupat täällä on kiinni, mut kirpparit on auki. Niin yleensä sunnuntai on kirpparipäivä. Niin. Ois vissiin kannattanut odottaa vielä hieman, koska se meni just tosta ohi. Kauhen kauan oltu siellä kirpparilla, ei vaan ollut semmonen inspired fiilis tänään. Tuntuu, että täällä on aina tosi paljon ihmisiä, että ei koskaan pääse kirpparille silleen, että siellä ei ole 100 miljoonaa. Ainakaan jos sunnuntaina menee. Tässä on tämmönen pieni kukka penkki. Ihana. Mitäs sä tää, kun sä halusit soos? Tää on kyllä aika hyvää. Tää on hyvä. Mä rakastan tätä leipää. Tää leipä on mun suosikki. Mm. Ja ei oo hirveen kallis. Aika? Ei, se on mun 40 takas. Ennen maksu 12 euroa. Joo, yhteensä. Nää oli ihan superkivat lasit. On tämmönen kuvio sisällä. Loki, haluaisin kotiin tämmöset pitää löytää jostain. Okei, me kokeillaan nyt niitä donitsei, mitä me löydettiin tuolla ulkona. Näistä on nyt yhdet haukut jo otettu. Mut kai ne nyt hyviltä näyttää silti. Mä valitsin tän, se on joku punaviiniherukka ja sit toi oli joku Very Berry nimeltään. Oli aika marjaisat valinnat. Ui, aika hauskaa, kun niillä on tommoset mustikat päällä. Eikö tässä ole mitään soos sisällä? On jossain, mä en löytänyt sinne. Jos mä haukkaan toisesta suunnasta. Perus. Tää on vaikka joku Berliinin munkki. Tästä on jo soosit lähes pihalle. Tää oli ainakin erilainen. En mä tiedä, onks tää niinku parempi kuin mikään perus marja. Mut sulla on parempi. Mun mielestä toi oli parempi kuin tää. Niin mä ajattelin, että tänään tulee nyt tää vlogi, koska joku kysyy, että voinko mä kuvaa vlogin kokonaisesta päivästä. Niin kyllä voin. Ja tänään on se päivä. Mulla on itse asiassa koulua tänään. Mun on ihan pakko mennä kouluun tavallisesti. Mutta meillä on tänään mun eka international marketing tunti, niin mä oon aika innoissani siitä. Mä ainakin toivon, että se on hyvä kurssi, koska tähän asti nää on ollut vähän silleen. Tänään on tosi harmaa sää. Ja siis kylmä. Täällä on vaan 6 astetta tänään. Niin mun pitää kyllä varmaan kuivaa mun hiukset, että mä vilustuu. Ja tässä, hyvät naiset ja herrat, on syy, miksi mä en yleensä kuivaa mun hiuksia.
niistä tulee vaan tämmöset pörryset. Kun mulla on siis silleen kuitenkin vähän kiharaa, niin sitten kun mä kuivaan, niin sit vaan tulee silleen. Tää on nyt tää päivän luukki. Aamupala. Siinä olisi meidän kampus nyt ulkopuolelta. Täällä on siis monta eri rakennusta, mutta me ollaan nyt menossa tänään tänne A-rakennukseen. Me jäätiin tänne tekemään tämmöistä kurssityötä, tai siis projektityötä. Niin nyt mennään kahvilaan tekemään toista projektityötä. There's no? Me löydettiin kahvila. Tää on itse asiassa sama, missä mä olin eilen. Mä tulin tänne tekemään töitä koulun jälkeen ja sitten mun poikkis tuli tänne kans. Niin tässä on vähän kuvia siitä. Tää on hyvä kahvila. Mut hauska juttu on se, että tää käy vaan käteinen. Kelaa. Mä tilasin omeletin. Mulla on nälkä. Wow, tää näyttää niin hyvältä. Niin, ja tässä kun me yritettiin tehdä tätä yhtä ryhmätyötä, niin mulla tuli WhatsApp-viesti, missä muistutettiin, että hei, meillähän on toisen ryhmätyön Zoomi, että mun piti mennä sitten samalla sinne Zoomiin, kun mä olin kahvilassa, kun yritettiin työstää toista ryhmätyötä. Huhu, me työstettiin tuota presentaatiota varmaan miljoona vuotta. Nyt me ollaan matkalla kotiin. Siis mitä tätä vaivaa? Miksi mä näytän noin rasvateltu? Mennään nyt kotiin päin vihdoin. Hei, sieltä tulee juna. Ei oo todellista, että kun mä tulin nyt tänne kotiin, niin mun poikkis on lähtenyt kävelylle. Niin mä en päässyt mun omaan kotiin. Meillä on vaan yksi avain. Tässä mä nyt ootan. Onneksi ei sentään saada. Mä olisin kyllä päässyt sisälle kaverin avaimella ja mä kävin sisällä, mutta siis siellä haisee niin pahalle käytävillä, että mä en halua olla siellä. Oh my god, just kun mä olin tossa pihalla, te näitte, että mä olin ihan, että ei vitsi, että se on kävelyllä. Katsokaa, missä se oli? Kukkakaupassa. Niin nyt me avataan ne yhdessä. Nää on ihan super iso. Nää on tosi hienoa. Tää on ihan upeet! Siis nää on aivan upeet! Kattokaa! Laitoin ne tohon Stanley-kuppiin seisomaan, kun se oli mun ainoa tämmönen niin kunnon kuppi tai tämmönen. Sit vahingossa mä sain tän yhden irtoamaan, mut se on ihan kiva tos vieressä nyt. Nyt siinä on kaikki kiva. Ai että! I'm a very lucky girl. Hei, nyt mennään ruokakauppaan, lähiruokakauppaan. Rebe. Kyllä on ihanaa, kun on vihreätä, eikö vain, Jari? Euro 99 vesimelonista. Onko se koskaan näin halpaa Suomessa?
ja pakko tulla katsomaan herkkuhyllyä. Se on ihan littana. Every time, just 30 euroa. Se on vaikeeta kantaa tää kotiin, kun tekee oikeesti mieli heittää se maahan ja katsoa mitä tapahtuu. No totta kai se menee rikki, mutta silti se olisi niin kivaa. Joskus vielä, joskus. Connecting people. Tervetuloa tänne keittiöön. Me tehdään tänään tosiaan näitä pitoja. Me ollaan lämmitetty näitä, katsokaa. Very nice. Meillä on täytteinä kahta eri salaattia. Siinä on tommos, sitten on tätä rukolaa. Sitten punasipulia, tomaattia, paprikaa. Paistettiin tommosta kanaa, se on tuolla alla. Sitten mä tein meille tzatzikia. Ja haluat sä maistaa tätä siellä kameramies? Se on hyvä. Eli se sai hyväksynnän. Ja chili. Oh my. Tää näyttää aika herkulta. Hyvä. Ai että on hyvä. Tää ei tuu pysy kasas millään, mut jami. On hyvä. Me nyt katsotaan varmaan modernia perhettä, koska mä ainakin haluisin katsoa. So three daddies. Setup. Just for family. Maistetaan. Tää maistuu kanelipullalta.